Mikä on kvanttian nollatila? Nollatila on täällä luonnossa. Eläimillä on nollatila. Meidän koirilla ja kissoilla on nollatilaa. Kaikilla luonnon eläimillä. Ei ne mieti tulevaa eikä menneitä. Ja uskon todellakin, että ihmisetkin ovat olleet nollatilassa joskus, kauan sitten. Ja nyt opetellaan sitten uudestaan olemaan nollatilassa, koska nollatilassa voidaan saada informaatiota. Meidän ei tarvitse enää meditoida, vaan siinä tilassa saadaan kaikki se informaatio, mitä me tarvitaan ja minkälaisia valintoja voisimme tehdä. Ja onko tämä valinta oikea vai onko joku toinen? Ja tässä nollatilassa voin ottaa informaatiota, mitä minun kuuluisi tietää sinusta esimerkiksi. Sinun kentässäsi on kaikki tiedot. Voidaan poistaa sukumalleja, voidaan poistaa lapsuustraumoja ja entisen elämien traumat. Ja varmasti muistetaan vielä se tapahtuma, mutta siinä ei enää ole tunnetta. Ja kun siinä ei ole tunnetta, niin se ei voi enää vaikuttaa sinun elämääsi. Nyt voisit ihan hetken keskittyä sydänkeskukseesi, olla siinä läsnä ja tuntea tämän nollatilan. Tuntea tämän rakkaudellisen energian. Tuntea kiitollisuutta, iloa. Ja tämä luonnon nollatila.